Ylöjärvellä kasvaa räppärin lupaus, jonka musiikkiuran alkua on tahdittanut koulukiusaaminen. Lastenkodeissa kasvanut Kirka Räpitsin on tilittänyt nuoruutensa levyille. Kaikille koulukiusaajille hän toivoo joululahjaksi järkeä. Porukassa piti aina olla vähintään yksi pelle. Ja minähän se oli totta kai, joka aina jostain kumman syystä päätyi kyttikselle. Ylöjärveläinen Marko Salonen huostaanotettiin 9-vuotiaana. Takana oli pitkittynyt varastelukierre, joka alkoi isompien pakottamisesta. Jos Marko ei näpistänyt kaljaa kaupasta, hän sai nyrkistä. Laroja tuli nokka verisenä sitten koulusta niin kuin takas kotiin. Että mä olin itse 8 ja ne pojat oli semmosia 16-17 vanhoja. Lukuisia lastenkoteja kiertäneestä Markosta tuli Kirka, Kirka Räpitsin ja hurja historia selätettiin musiikin avulla. Pahoinpitelystä kärsinyt räppäri ei edelleenkään usko väkivaltaan. Mieluummin mä räppään vedenmaku suussa, kun teen nyrkillä jäljen seinään tai jotain vastaavaa. Riimejä syntyy myös töissä. Silloin kun on sellainen tylsä hetki, että ei ole hommaa vaikka, niin mulla on aina vihko mukana, niin tonne mä istahdan sohvalle ja kirjoittelen siellä kuulokkeet päähän ja hetken omissa maailmoissa, kunnes Maura huutaa, nyt Marko töihin äkkiä. Miten päädyit tänne töihin? Lastenkodin pomo suositteli. Ehdottomasti ykkösvaraus, jos vakituista työntekijää tarvitaan. Nykypäivän koulukiusaajille Räpitsin toivoo joululahjaksi järkeä. Omille kiusaajilleen hän ei jaksa kantaa kaunaa. Mä oon erittäin kiitollinen siitä, että mut huostaan otettiin. Koska mun elämä voisi olla todella pahoilla raiteilla tällä hetkellä. Ja tässä hetkessä mulla on kaikki hyvin.